Hyvää huomenta. Se olen minä, Maalis82. Tämä on House Flipper. Ja miksi? Lähinnä siksi, että mun olisi tarkoitus ruveta siivoamaan tässä niin ihan oikeata kämppää. Mut huvitus on ihan keskimäärin nolla, joten mä ajattelin, että josko vähän virtuaalista siivoamista. Olen pelannut tätä aikaisemminkin, mut siitä on niin aikaa vuosia. Joten eikä siinä uutta settiä kehin. Joo, vaikuttaa ihan hyvältä. Welcome to House Flipper. This game will allow you to buy, renovate, decorate and sell houses. For now, however, you need to be content with this shack that you can call your office and the laptop that is your command center. Nice. Thanks. New jobs have appeared in your inbox. Mä maagisesti tiedän tämän, koska mulla on telepaattinen yhteys mun läppäriin. Completing jobs unlocks new garden tools. Hyvä. Joo, ihkudaa. Ilmeisesti pari DLC:tä ilmoittelee niiden olemassaolosta. Mutta ei kai siinä. Tehdään tämmönen nopea siivoaminen tästä, että hävitään roira, että me päästään tuonne meidän mökkiin. Ja oikeastaan tehdään ihan nopein vielä semmonenkin, että nyt tulee niinku speedrun tactics, by the way. Tästä pihalta, kun hävittää näitä rikkaruohoja, niin näissä saa expaa. Ja tein nauhoitustestin mun aikaisemmassa saveissa, ja mä siinä sit vähän siivosin näitä. Jei! Ja mä huomasin, että roinaa rupes valumaan, niin tämähän mahtaa siis kannattaa. Joskin tässä saa vaan expaa tohon rehujen kanssa mälväämiseen, eikä semmoista niinku yleistä, mitä hetkinen. Eikä mitään semmoista niinku yleistä expaa, mitä voi niinku sitten noita skillipisteitä sijoittaa johonkin yleispätevään, mutta otan sen, minkä saan irti. Aha! Mitä helvettiä? Eikö tää kaveri rikkaruohoihin kiinni? Nyt jävä kuule. Näitä ei onneksi ole ihan hirveesti. No niin, sit tuli toinenkin piste. Loistavaa. Siinä olikaan varmaan kaikki noi rikkaruohot, joten astukkaamme matalaan majaani. Kamalaa. Voinko mä... Okei, se ei asetu sen paremmin paikalleen. Öppen. Mä vähän kyseenalaistan nyt ton sarannan tosta. No, kurkitas vielä. Oh, no. Tää vaatis joku dynamiittia tai painepesunen tai mahdollisesti molempia. Thanks. Aloittakaa me siitä joku nakkihomma. Mail. Ex-boyfriend stole the radiator from my house. Siis hetkinen. Erositte ja tää apina vie sulta batterin seinästä. Right. No, jädä. Tai sit, mä oikeastaan kuulen, että näistä on ihan hyvää läppää, joten pannaan lukien. Hello. Tai oikeastaan tähän niin näisen kertomaan, eli toisen. Hello! Mä rupeen tekemään ääniä näin paljon. Kurkku hajo. I'd like to hire your company to put my house in order. I know from photos posted on Facepam, that my ex-boyfriend broke into my house, made a huge mess and stole the radiator. It's possible that some other things are missing too. Please clean up the house and replace the missing appliances. I would ask you to not inform the police about the whole matter. Miksi? I will settle it myself with ex-boyfriend after returning from a business trip. Regards, Sarah Lewis. Hyvä. No mennään siis laittamaan tää kämppä kuntoon. Saa nähdä, millaista horroria täällä on odotettavissa. Jee, uusi työkalu. Mikä ikinä pulla suti. Se moppi. From now on you will be able to clean dirty stuff using the mop.
Loistava. Ihan ensinnäkin täällä ihan kaverin puolesta kysytään. Ha! Sulla on rikkaruohia täällä. Elikkä aloitan yksinkertaisista hommista ennen kuin mennään kauhujen taloon sisään. Olisiko tässäkin saisi vaikka vähän ylimääräistä expaa? Näitä on ihan helvetisti täällä. Mä melkein kohta tarvin joku autoklikkerin tähän. Yksikään rikkaruoho ei karkaa minulta, vien nämä kaikki. Tai sehän kätevät, niin kun tää kaveri niin ihan noin vaan niin kerää ilmeisesti nokkosia, että jos tosta niin kun katsotaan vaikka siinä näitä työkalut. Niin, katokaa, paljain käsin. Et nokkos lähtee ihan paljain käsin, että tämä jätkä on kovissa, se ei pelkää mitään. Kävi hetken aikaa mielessä, että muistinko mä laittaa nauhoituksen päälle? Muistin. Koska siis, näin jännittävästä toiminnastahan niin kukaan ei halua menettää sekuntiakaan. New skill point! Näin tulee, kuulkaa. Tosin, niin, toisaalta on edelleenkin kyllä vain sitä niin rehuspektaakkelin expaa, että voisin itse asiassa kohta katsoa noin perkit, että mitä kaikkea mä yleensäkään nyt saan niille rehuilla tehtyä. Oliko se vielä jossain? Jääkö johonkin jäsi vielä kiinni? Siinä! Ha! Noin, tabletti auki. Tää on hyvä, täällä on mun to-do-lista. Loistavaa. Mä mitään kameraa haluu kattoo. Mulla on 3 pinnaa rehujen kanssa puljaamista. Mä luulen, että mä ostetaan... Pitäisikö ottaa toi, että... Otetaan noin, että ne näkyy minikartasta, niin on helpompi löytää ne, eiks vaan? Noni. Kyllä, ne vaan näkyy siellä. Olen hämmennys. Wow, tämähän on ihan mielettömän huikeeta. Jääks tänne? Tänne jää joku... Siinä. Kyllä, tuhkatkin pesästä. Siinä. Ja sit siinä. Siinä. No niin, mainiota. Siinä. Ja sitten on löydetty kaikki. Mitä mainiota? Syvän henkeen edes avataan ovi. Oh no. Ai eikö se niin vähän sotki ympäristöä? Ei siinä. Onneksi mä oon tosi noheva jätkä siivoamaan, tää kaukun ihan leikkii vaan. Sehän niinku dokannut täällä niinku ihan sit puuttuu, joo mä tiedän. Olisiko mun ehkä pitänyt lukea sen, olisi aivan varmasti. Ja sit pääsee takapihalle, siitä pääsee, mikä tää on, vessaan. Kyllä mä tiedän mikä vessaan, läkeä kyseenalaista kuin kaikkea. Öppen. Et jos niinku ensin kaikki nuo roskat tosta keräis, talteen. Mikä? Onks mulla zoomia? The Secrets on kirjanimi. Mä ajattelin, että mikä byhäri siellä mahtaa olla, mutta no joo. Eikä siellä. Sitten me ruvetaan moppaamaan, vaikka varmaan olisi syytä ensin siirtää kaikki nämä isot palikat tolle niin suunnilleen paikoilleen. Mä en tiedä, minkä takia mä halusin sen nyt vielä erikseen poimia siitä. Pup, pup, pup. Okei, rullalla nyt voi käännellä. Pup, laitan. En mä tiedä johonkin siihen. Penkki sinne. Ja penkki siihen. Loistavaa. Tähän alkaa jo niin kun... Miksi tää sohva näyttää ihan käsittämättömän niinku räsistön? Koska se on likainen. Hyvä. Sitten ruvetaan sit siivoamaan, eikä... Sohitaan mopilla vähän sinne tän ja niinku kaikki näyttää hyvältä. Liedenkin siivoan mopilla tästä tälleen ja seinät. Luonnollisesti. Etteikö sä tiennyt, että seinät siivotaan mopilla? Siellä on likaa.
Eikö tässä jossain kohtaa, kun tämä tarpeeksi sörkkii tässä, niin saa tuon perkkipisteen tästäkin, kuten juuri sanoin. Good mop, nopeampaa. See some dirt on the minimap. Tuo voisi olla oikeastaan hyvä. Mutta toisaalta parempi moppi. Nämä on nyt kovia vaihtoehtoja ja valintoja, kuulkaa. Sinänsä tämä olisi kätevä, että kaikki niinku löytää. Mutta sitten taas, otetaan parempi moppi. Tämä ei enää mun mielestä moppi, tämä on enemminkin harja, mutta mitä vaan. No niin, kai sä tiesit myös, että huonekalutkin siivotaan mopilla. Tää on näitä Maleksen siivousvinkkejä, by the way. Näillä vinkkeillä ei voi tulla kuin hyvää. Oh, lavuaarikin puhdistui vahingossa. Onks toi... Tää on näyttää olevan puhdas. Mä luottasin, vaikka tää jotenkin siitä huolimatta näyttää hyvin epäsiisteltä, niin itseasiassa, tossahan mulla on mittari. Mutta niin, mittari sanoi, että toi on täys. Täältä puuttuu vielä sälää. Täällä on paskaa. Okei, bedroomi on valmis, eli sitten täältä puuttuu... Toi härveli. Mun käsittääkseni se tapahtuu silleen, että me ostetaan... heating... radiator. Yksi semmonen pup. Siihen. Wow. Siellä laitetaan ruuvit kiinni ja mutterit paikalleen. Jep, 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 jep. Shup. Shup. Ja sitten käännetään päälle. Ti-ding! All tasks complete. Glorious. Eikö sitkö me ollaan niin kokonaan valmiit täältä? Niinkö? Tasks. 100%, 100%, 100%. Hyvä homma. Suksitaan vittuun. Joo, mä ajattelin jättää ne ovet auki, että ne jää tuulettumaan. Palataan ohviisille. Siis kun mä sain rahaa, voiko mä niinku... Oikeesti... Miksi mä voin kunnostaa mun kotikämppää? Tässä on siis niinku ihan ilmastoekspaa. No, sit tää on tämmönen. Ei voi minkään. Mennään tekemään lisää. New jobs. Mut mähän tein sen jo. Jääks mulla joku nyt vaiheeseen sit vai? Oh, task completed. Oh, enteriä. Noni. Wow. Olisiko mun pitänyt sitä nurtsekia ajaa? Mutta ei mulla työkalu siihen. No sen ehkä saa joskus myöhemmin. A sauna will increase the price. Hyvä tietää. Onks mä nyt mä voin siivoa täällä. Loistavata. Koska tämähän nyt oli ihan järkyttävän näköinen tää koko läävä. Onks ne on vaan reikkiä seinässä? Okei, ne on vaan niinku... rikkonaista paskaa, okei. Tush. Otan täältä vähän ilmasta expoa, voiks mä si... Mä hoidin tiskitkin niin mobilla. Miksei... Vai onks tää nyt vaan toi, että noi saamarin tilet nyt... Se on vaan se, että noi tilet nyt näyttää vaan tolta. Se siitä kiinni. Ikkunoita ei näin mä tiskata tällä, fine. Me tarvii lisää työkaluja tähän läävään, kuten sitten mainitun se saamarin dynamiittia. Tää on varmaan, että DLC-tehtäviä ei mene vielä katsomaan noita. Cleaning the garage. Hello, we need to clean the garage. Jotain sinne päin. Please throw away all the boxes, trash and all tires. Please don't forget to clean the window too. It's better not to touch the tools though.
My husband doesn't like when someone moves them and he can't find them afterward. Regards, Carolyn Smith. Hyvä. No, tähän kuulostaa yksinkertaista. Mä heitin jotain paskaa pois ja hei, peli spoilereita. Laitatko mä oikeasti latausuudessa nyt sit spoilerunnin. Ei ilmaista expaa. Mä tiedän, että mä oon tullut tänne ihan yhtä tarkoitusta varten, mutta tilannehan nyt muun muassa niin, että mähän kaupan päälle kerään ylimääräiset expat täältä, koska sitten kun mun tarvii joskus tätä suorittaa puutarhurointihommia, niin mä hoidan ne järjettömällä tehokkuudella, koska mä oon expannut ihan järjettömästi täällä muiden puutarhoissa jo. Laitoin puutarhani kuntoon. No, joo. Hyvä. Öppen. Voinko mä itse asiassa mennä tuohon... Mä voin mennä tännekin pööpöilleen. Onko siellä täällä jotain... Rosvattavaa tai siivottavaa? Vähän hiljas pitele. Täällä on kaikki ihan kunnossa. Ei tarvi ruveta... tsemppaamaan turhia. No mutta joo. Tämähän on ihan järkyttävässä kunnossa, elikkä... Mene nyt vaikka siihen nyt toiseksi, että ottaa pois tieltä. Pup. Noni, mainioita. Niin kuin joku siellä bokseja. Minkä takia te olette... Okei, nämä on ilmeisesti hyviä renkaita, nämä on paskoja renkaita. Ja sitten niin joku on oikeasti ylähyllyllä puntannut ton niin paskarenkaan, että siinä on kyllä ihan selkeästi nähty ihan vaivaa. Minkä takia on pitänyt tätä roskaa niin säilö hyllyillä? Mä en ymmärrä tätä, mutta no fine. Pistetä pukkaa. Cleaning. Pitäisikö ottaa hypermoppi? Vai nopeampi siivous? Vai toista näkyisi... nyt on... Otan hypermoppi. Katsotaan, kuinka tää tulee potkii meitä hampaaseen ennen mitä myöhemmin. Tää näyttää niinku tosi hämmästyttävän näköistä swipperiltä, mut... Wow, kattokaa, kun tulee... Renkaan jäljetkin lähtee! Onhan tää niinku melkoinen megahärveli. Ai niin, mun piti toi ikkunakin siivoo. Vitsi, tää on kiikkerä. Ikkunoiden peseminen on muuten niinku, ihan oikeesti ehkä niinku, se maailman viheliä sitä puuhaa. Mä en ole ihan varma, että kumpaan mä tekisin mieluummin, että tiskaan käsipyykillä vai pesen ikkunoita. Siis ikkunan peseminen on niinku ensinnäkin ihan perseestä. Mä en tykkää yhtään. Clean dirt. Onko se tuossa niinku... Mainiota! Elikkä sit kun mulla on täällä niinku... Everything done. Dup! No selviisi. Täällä ei sitä ollut muuta kuin tää... Aina mä jätin ne fillarit sinne ulos. Ups! No, mutta hei, asiakasta ei ehkä haittaa ihan hirveästi. Ei niitä kukaan sitä pölli. Ehkä. I'd like to have a sauna in my home. Mä huomaan näissä latausruudissa se pienen niin kuin, teeman jo. Jädä. Voinko mä... Paska, täällä voi mitään tehdä. Seuraava tehtävä. Radiators. Hei, niiden asentamisen mä osaan. I will pay you if I am fully satisfied or you get nothing. Mulkku, winter is coming. Heh. The winters are hard here and there are no radiators in my house. Mount them. Okei, no. Ei kai siinä. Toivottavasti sun kämppä ei mitenkään ihan järkyttävässä kunnossa sitten, että mulla ei niinku pää räjähdä heti ensimmäisenä, kun mä astun sen sisään. Pihannetta olevan ainakin aika silleen niinku hyvin hoidettu näköinen. Tässä on niinku melkein kuin golfkentällä talsis ja eikä rikkaruohakaan missään, eli mä pääsen se expaamaan. Oh no. Ah.
You can buy a radiator. No niinhän mä sitten. Store. Mikä on nää radiaattori tähän? Tähän menee... Tämmönen vai se isompi? Lototaan. Ei tommosta. Otetaan se pienempi kuitenkin. Mihin mä paketan tästä tolla? Joo, näyttää helvetin hyvältä. Laitan kasa. Jup. Jup. Kattakaa millä ammattitaidolla. Tuo vaikuttaa aika yhdentekevää. Tuo niinku monttausnopeus on ihan helkutin yhdentekevää. Mitäs täällä on? Mä oon saanut tännekin ihan expaa. Lähetän nyt tosta, että aina saa 10 pinnaa enemmän juttuja. Näistä mä en oikein tiedä, mitä mä haluaisin loppuviimeksi, koska mä en mitään näitä hommia tehnyt. Että toi ehkä odottaa vielä niinku tapahtumistaan. Store. Yksi tommonen. Ponk. Se ei nyt ehkä ihan välttämättä mennyt siihen kohtaan, missä se alkuperäinen paikka oli ja putket seinässä, mutta hei, silloin kun ammattimies laittaa, niin silloin putketkin vaihtaa vähän sijaintia seinälle, niin kun... Muistinko mä vääntää muuten ton ruuvin täällä? Muistin. Okei, hyvä. Ihan vaan silleen niin kuin kaverin puolesta kysäsin. Tänne pitäisi niin kuin laittaa... 2 härveliä, okei. Tähän tulee tommonen. Yksi. Hyvä. Täytyy sanoa, että oikeastihan mulla ei ole niinku mitään havaintoa, mitä mä oon tekemässä tässä. Ja, kaiketin näin kuuluu tehdä, että nää asentuu. Hyvä. Tadaa! Ja sitten tohon laitetaan... installaatio, muut. For assembly. Ei. Sink. Bathroom fixtures. Mistä nää niinku pitäis löytyä täältä? Okei, nää nyt toki löytyy, mutta nää on ihan huuhaata. For assembly. Ei. Otter. Ei, edelleenkin ei. Vahvasti ei. Siis, tää on nyt ihan pelkästään mun mielenkiinnosta. Mä haluan tietää, että niin missä helvetissä nää niin kun on sit täällä. Onks nää niin kun... aivan eri valikko. Makea suihku. Toinen aika futuristinen koppi. Sinks, okei, mainiota. Mountappeli sinkki. Se... Okei, elikkä se on selkeästi vääränlainen. Sinks. No ei tää nyt ihan hirveesti erinäköisin näitä oo. No paras se halvin. Ai mä saan ihan valita värin. Heittäkö täällä ei oo niinku pinkkiä? Just semmonen. No kun ei sekään mene paikalleen. Vai pitäis mun tolle tehdä ensin jotain? No tähän se tietenkin voi olla. Noni, fine. Elikkä sit paras se halvin. Eikö nyt tässä on vihreällä, aivan, noni, dörr! Assemble. Okei, koko harveli seinään.
Shoop? Shoop? Sit ilmeisesti tämä. Okei. Okay. Mä oon ammattilainen, mä tiedän täysin mitä mä teen. Ja näin. Shoop. Okei, sit se vaan menee niinku paikalleen. Plop. Ja sit luonnollisesti toike erillisenä osana. Roidou. Fine. Tadaa! All tasks completed. No mutta hei, mikä mainiointa. Elikkä... Onks se... Ei sen tuskin sen varmaan valehteleekaan, mutta mä tykkään olla varma. Hyvä. Sitten me lähdetään kuuseen tätä. Mennään pois. Ikkunatkin ihme kyllä puhdistuta samalla. Jännä. No siihen tapahtui ihan suuri ero. Edelleen mainostaa saunaa. Mikä tää juttu nyt on? No hyvä. Tehdään vielä yksi ihan läpällä tällä kertaa. I'm a baby on the way, Amaranth was. Tarvitsis mä pääsen maalaamaan. Bonjour! I want my house to look a bit more arty. Can you please paint some of the walls in the living room, Amaranth? Se on ilmeisesti väri. The remaining wall should look stunning in grey. Oh, I almost forgot. Can you please replace the broken electrical socket? Merci, Amanda Johnson. Okei. Okay. No mennään tekemään yksi tämmönen sitten. Jee, mä sain uuden työkalun. Mut ennen kaikkea, onks teillä jotain niinkun poimittavaa tässä pihalla? Ihan tälleen niinku kaverin puolesta kysyn. Oletteko tekin taas semmosen niinku yliniuhia, mitkä niinku oikeesti pitää huolta heidän niinku puutarhastaan? Häh? Ilmeisesti. Hup! Mikähän se tuli se huone, mikä mun piti maalaa? Mä en ettemmin kiinnittänyt minkäänlaista huomiota aiheeseen. Paint with colors. Amaranth, Adventure and Grey. Eli... Electrical outlet. Missäköhän se muuten mahtaa olla? Onks täs kyykkynäppiä? No, tämähän nyt auttokin ihan helvetistä. Hetkinen, sehän pitäis olla tässä huoneessa. Mutta missä? Onks se sit niinkun... Täälläks se on? Mennäs nyt kukkamummolaa sit. Ei. Onks se sun takana? Ei. Missä täällä on sit toi Saamaren outletti, minkä sä haluat mä löydän? Ei näytä olevan tuollakaan takana. Mitä helvettiä? Missä se on? Eikä se näitten takana, eihän sen oo helvetti mitään järkeä. What the shit? No, yksi asia kerrallaan, ei, tosta. No mitä helvettiä, tosta. Hetken, tasks. Onks mä tästä vaan... tässä pääsee suoraan. Yksi semmonen, plup. Ja... Sit tommonen ostan. En mä tee varmaan kesken, kun ämpärä riittää. Plup. Ja sit tommonen. Slurp. Mikähän sen aletaan pinkiksi? Olisiko tuo takaseinä? Se on takaseinä. Ja näin. Shup! Joo, kyllä nyt tulee hyvä. Aha, se tyhjeni sit sillä. Slurp! Tää on ihan hyvä homma, että niin kun maalatessa ei tarvi siirtää näitä mööpeleitä pois tietä, koska mä oon sen verran ammattilainen, että tässä ei niin kun roisku vahingossakaan yhtään mitään. Slurp.
Tähän olisi varmaan riittänyt kyllä pienempikin tota ämpärimaalia. Slurp, onko toi viimeinen nyt valmis? On. Hyvä, slurp. Ja... ei kai sit kaikki muut seinät harmaalla. Jeba! Perkkejä. Mitäs täältä nyt nopeampaa? Kaksi seinää kerrallaan. Toivois olla oikeastaan kiva. Yksi tommonen. Et silloin kun seinän pala on valmis, niin ei mene enää suotta maali, koska aikaisemmin tässä oli se, että kun klikkailin menemään, niin se aloitti uuden kierroksen noiden kanssa. Slurp, slurp, spatsk, spaduski. Kyllä muuten kaukaa ottaa. Noin, kyllä. Hop. Kyllä tulee hyvä. Ja jännittävää kaiken lisäksi. Eniten mä kyllä jännitän... ei. No perkele, ota nyt se noin. Slurp. Mä kyllä vähän jännittää, että missä helvetissä on se... pistorase, minkä sä haluaisit, mä korjaan, koska tota... mä en nyt niin kuin ihan tosiaankaan nyt ymmärrä. Ja tässä käy kohta sillä, että mä niin kuin otan noi... niin kuin... hetkinen. Tähän näkyy joku punainen. Onko se tän takana? Onko se tän takana? Ahaa! Noni. No, näitä hommia mä oon jopa tehnytkin. Meni just siihen, mihin mä ajattelinkin laittaa sen. Tää menee... siihen reikään, okei. Okay. Tää menee tohon reikään, selvä pyy. Oisin tiennyt ihan varmasti. Tää oli jännä, että mun ei tarvinnut tätä kuitenkaan lähteä niin kuin ostamaan, mikä oli niin kuin hyvin erikoista, mutta... whatever. Ja sit varmaankin laitetaan kaikki takas paikalleen. Tossa jääkaapi. Mä haluaisin miettiä, niin mihin helvettiin mä ehdin sen jääkaapin hukkaamaan. Pup. Hyvä homma. No hei, sehän hoitui siellä näppärästi, että... mä muuten huomasin, että täältä ihan jäi muuten maalaamatta. No niin kuin... jotakin pätkiä. Noi. Hetkinen, maalaks mä just niinkun... käytännössä ulos jo. Whatever, samaan hintaan. Olen täysin syytön tähän hommaan. Sweep, sweep, sweep. Mitä täällä on kuin melkoinen ulottuvuus tällä jävällä kyllä, että maaliämpäri löytyy kilometrienkin päästä. Että ulottuu täyttämään. Tässä muuten käy kohta silleen, että tätä maalaamista jatketaan tuolla pinkillä, koska tää harmaa näyttää niinku... loppuvan ja... koska mä oon äärimmäisen nuuka jätkä. No miksi sä laitat sen pois? Mä oon äärimmäisen nuuka jätkä, niin mä yritän saada tän niinku maalin mahdollisimman vähillä kustannuksilla ja jos tota kesken seinän loppuu maali, niin sit jatketaan toisella. Tämähän tekee kieltämättä kyllä aika temppu, että jäbä maalaa patterin takaa ihan niinku noin vaan. Mad skills, yo. Slurp. Toivottavasti tämä nyt niinku riittää tähän yhteen seinään, koska mä en ole ihan varma, että... oi paska, älä lopu kesken. Se loppu kesken.
Pitääks mun nyt sit... Ei, siis mä en nyt pysty, että tota... Pieni... Kannu pup... Tosta ja... Sillä päästään nyt tää saamari loppuun ja sit loput vedetään pinkillä. Ei pysty niinkun seinää vetämään tilkkutäkkinä. No peränä se loppu kesken. Slurp! Ai kaikki seinät näyttää olevan. Näemmä myös niinku tasaisesti maal... Eikä tonne nyt. Näyttää sitä, että sohaa sen sit tuolla pinkillä. No ei siinä minkään. Mitäs nyt ihan kun... Siis mua häiritsee nyt ihan suunnattomasti niinku tää, että kun nää on tässä tiellä, niin tota... Pup! Ei. Siihen. Televisioni. Siihen. Salaatti. Siihen. Loistavaa. Toi suti. Slurp. Hetkinen. Mähän sen äsken perkin. Pitäisikö säästää? Pitäis. Ihan se, että maali kuluu vähemmän, niin se on mulle edullisempaa. Ikään kuin mulla muutenkaan olisi ilmeisesti fyrkasta pulaa, koska mä katselin, että mulla näytti olevan 25 tonnia fyrkkää, että niin kun, niin per keikka kustannukset on jossain niin kun satasten kieppuroissa ja niin poispäin, niin tota... Ja koska ilmeisesti osat saa kuitenkin tota asiakkaalta aina takaisin, niin se on silleen niinku no biggie. Onko se tässä jo? Okei, noita pätkiä ei tarvi maalaa. Loistavaa. Mitä sä nyt vielä haluat, mä maalaan täältä? Siellä! No niin, hyvä, nyt se on valmis. Ja sit varmaankin... Vai jätäks mä ne vaan näen niinku vaan tänne? Ilmeisesti jätän. Hyvä, mennään pois. Hei, meillä on vielä jotain kesken täällä, mitä muka? Okei, käytävällä on... No siinähän se onkin. Shup! Miten onkin päässyt niin noin paljon korrooseita tonne paikalleen? Tota... Jollain niinku painepesurilla, kun te ootte tota... Näitä... Mikä tää on? Pistoraseita pessy. Ja siitä paikalle. Joo, näin. Nättiä. Hyvä. Everything done. Mennään pois. Pöntöt jää sinne olkkarin keskelle. Tota... Wait, what? Se oli varmaan se käytävä pala, missä oli se pistori ja se, missä se niin kun näytti sitä kuvaa äsken. Sen takia se ihan hirveästi vaihtunut. No mutta. Olisiko se tästä tältä erää? Eli tota, minä olen Maleksikasi 2. Tämä on House Flipper. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Tudeluu.